Tarinoita Tipaniasta. Kertomus Akanenatsista ja hänen elämästään. Kirjoittaja Kari Savolainen, lukijat Juuso Mishail, Jupe Juntunen ja Liina Aavik. Luku 1. Akanenatsin avioero. Eräs mies nimeltään Akanenats oli syntynyt erääseen todella hienoon perheeseen, johon kuuluivat Akanenatsin vanhemmat. Akanenats oli perheen ainoa lapsi. Akanenatsin vanhemmat pitivät arvossa rehellisyyttä ja koko tipanialaisen yhteiskunnan vaalimista. Muun muassa Akanenats, joka aikuiseksi vartuttuaan päätyi presidentiksi, oli ennen presidentiksi päättymistään haaveillut muun muassa omasta vaimosta ja presidentin virasta. Kaikki alkoi näin. Akanenats päätyi lopulta avioliittoon Hylppäri-nimisen naisen kanssa. Tämä kirja ei kerro ollenkaan Akanenatsin lapsuudesta, vaan hänen elämästään aikuisena miehenä, joka avioiduttuaan Hylppärin kanssa oli aivan avioliiton alussa, eli aivan avioliiton alussa onnellista elämää vaimonsa kanssa. Akanenats oli tuolloin Tipanian presidentti. Tipania on maa, jossa vallitsee muun muassa valitettavasti myös rikollisuus, sillä Akanenats oli kavaltanut ne ihmiset, joita hänen olisi pitänyt auttaa, koska hän oli kerran Tipanian presidentti. Eräänä päivänä selvisi, ettei Akanenatsilla ollutkaan puhtaita jauhoja pussissaan, koska hän menetteli täysin vastuuttomasti. Vaikka hänen olisi pitänyt huolehtia siitä, että yhteiskunta Tipaniassa pysyy ennallaan, mutta Hylppäri joutui kuitenkin pettymään omaan aviomiehensä. Jos Akanenats olisi yhtään tajunnut, kuinka tyhmän teon hän on tekemässä, hän olisi muuttanut suuntaansa. Silloin Tipania olisi täydellinen paratiisi, jonne ei ikinä luikertelisi yhtään käärmettä. Eräänä päivänä Hylppäri sanoi miehelleen: "Mitä oletkaan tehnyt? Nyt Tipania on ajautumassa umpikujaan ja sinä teet kaikkesi, jotta Tipania ajautuisi rikollisuuteen. Nyt sinä lopetat tuon toisten kansojen yllyttämisen rikollisuuteen ja hoitat presidentin virkasi kunnolla ilman mitään ylimääräisiä kotkotuksia." Akanenats vastasi vaimolleen: "Turhaan sinä minua syytät. Sinä itse haastat kanssani riitaa jatkuvasti." Silloin Hylppäri suuttui ja sanoi miehelleen: "Mitä sinä minusta oikein kuvittelet? Väitätkö, ettei minun satu, että olet pannut avioeron vireille jonkun mitättömän riitan takia?" "En minä niin väitäkään, vaan yritän viestittää sinulle, ettei mä voi jatkaa näin. En ole koskaan väittänyt mitään sellaista." "Kyllä minä ymmärrän, kuinka pahalta sinusta tuntuu. Erotaan sitten, jos sinä sitä haluat." Sitten Hylppäri pakkasi tavaransa ja muutti pois Akanenatsin luota, koska Akanenats ajoi hänet pois. Hylppärille ja Akanenatsille tuli riitaa siitä, ettei Akanenats olisi lainkaan halunnut lapsia. Hylppäri oli kuitenkin viimeisillä raskaana. Akanenats epäili omaa valinnan uskottomuudesta juuri siksi, että Hylppäri oli raskaana. Luku 2. Hylppäri suremassa entistä aviomiestään. Hylppäri itki lähdettyään pois heidän yhteisestä kodistaan, mutta ei mikään ihme, että Hylppärillä oli paha mieli, sillä Akanenats oli narsistinen mies, eikä Hylppärin ja Akanenatsin avioliitto kovin onnellinen ollut. Lopulta Akanenats ajautui umpikujaan ja teki paljon sellaista, josta hän myöhemmin jäi kiinni. Eräänä päivänä Akanenats rakennutti itselleen kasarmin,
jossa hän asui jonkun aikaa ja teki paljon pahaa. Akanenat perusti tuolloin laittoman armeijan, joka pyrkii hävittämään lainkuuliaisuuden koko Tipanian maakunnasta kertaheitolla. Tämä armeija oli valmis jopa sotaan, jotta laki ei enää hallitsi Tipaniassa. Akanenat alkoi näet lievittää sellaista aatetta, että toisen ihmisen tappaminen olisi hyväksyttävä asia. Siksi Akanenat erotettiin presidentin virasta. Lopulta Akanenatista tuli terroristi. Tämä on kertomus siitä, kuinka Tipania muuttui pahamaineiseksi maaksi. Tipaniassa kaikki on niin erilaista kuin täällä Suomen tasavallassa. Se, mitä Akanenat teki, oli todella väärin. Eräänä päivänä Akanenat sai itselleen kannattajia, ja he kokoontuivat yhdessä siihen kasarmiin, jossa hän nyt asui, ja neuvottivat keskenään siitä, mitä koiruuksia he kulloinkin tekisivät. Akanenat ainakin olisi valmis raiskaamaan entisen vaimonsa. Sitten Akanenat takoi itselleen miakan, ja muut hänen kanssaan takoivat myös itselleen miakan, jolla he sitten tappaisivat ainakin 6 täysin viatonta miestä. Akanenat päätti myös valmistaa itselleen ja omille miehille ampuma-aseita, kuten kiväärin, konepistoolin ja niin edelleen. Lopulta Akanenat onnistui rakentamaan panssariauton, jolla hän ja hänen miehensä matkustivat ympäri kaupunkia. Mies nimeltään Akanenat ja kaikki tämän kirjan henkilöt ovat vertauskuvia. Akanenat tarkoittaa kaikkea sitä epäoikeudenmukaisuutta, jota olen joutunut lapsena kokemaan. Mutta Akanenat ajelee muina miehinä omalle panssariautollaan ja hänellä on muun muassa myös tykki, jolla hän ampuu ihmisiä kuoliaksi. Mutta tällä hetkellä Akanenat suunnittelee murhaa, ja hän on aikeessa murhata 1 lainkuuliaisen ihmisen päivässä. Mutta Akanenat tavataan itse teossa. Entinen pääministeri nimeltä Bang Wei saa ilmoituksen pihalla liikkuvasta panssariautosta. Bang Wei on tätä nykyään poliisi, ja poliisin tehtäviin kuuluu tunnetusti rikosten kiinniottaminen. Bang Wei on pyylevä ja kookas 50-vuotias mies. Juuri tuona samana päivänä, jolloin Bang Wei sai ilmoituksen Akanenatsista. Akanenats oli ehtinyt tappaa 1 vanhuksen miakalla ja jonkun toisen ihmisen konepistoolilla. Akanenats on roisto. Sitä ei käy kieltäminen, mutta Bang Wei tähän tuskin uskaltaa tappaa. Bang Weillä on myös salaisia. No niin, Akanenats, sinut on pidätetty. Bang Wei huusi omaan mikrofoniinsa ja yritti saada Akanenatsia kiinni. Lopulta Bang Wei tavoitti hänet ja hänen gorillansa. Akanenatsin miehiä oli monta ja siksi Bang Wei tarvitsi aivan välttämättä virka-apua omilta kollegoiltaan. Akanenatsin miehet juttelivat keskenään, kun heidät raahattiin väkisin poliisiautoon. Mitä me teemme? Poliisit aikovat pidättää meidät, emmekä voi tappaa enää ketään. Teidät viedään Herman parantolaan, Bang Wei sanoi. Teitä syytetään 2 miehen murhasta. Mielisairaala on teille juuri oikea paikka. Akanenat ja hänen kätyrinsä vietiin eräälle sairastuvalle, jolla sijaitsi mielisairasosasto. Siellä he saivat nyt sovittaa rikoksensa. Tuo sairastuvan mielisairasosasto toimi tällä hetkellä vankilana, mutta sinne otetaan myös itsetuhoisia potilaita. Sairastuvan ylilääkäri oli ottamassa heitä vastaan. Vai niin? Sanoi tuotunen oloinen ylilääkäri. Tänne ollaan siis tuomassa muutamia vankeja, jotka tulevat tänne kärsimään tuomiotaan. Lääkäri katsoi hyvin tuimasti Akanenatsia. Akanenats purskahti itkuun, kun häntä raahattiin sairastuvan toimenpidehuoneeseen. Ylilääkärin kävi
osittain sääliksi Akane Natsia, kun Akane Natsin itko oli hysteeristä. Mikä sinun on? Kysyi naislääkäri Akane Natsilta. Akane Nats vastasi. En oikein ymmärrä, miksi menin tekemään sellaista. Olen niin pahoillani. Lääkäri yritti lohduttaa Akane Natsia. Älä suotta ole pahoillasi. Sinulla on varmasti ollut todella vaikeata, kun sinusta tuli rikollinen. Mutta tällä sairastuvalla sinä saat hyvää ja asianmukaista hoitoa. Nyt tehdään niin, että minä suljen sinut häkkiin ja annan sinulle rauhoittavaa lääkettä. Ja niin lääkäri otti esiin pyörillä varustun häkin, jossa oli sairaalasängyn patja ja kytki häneen tiputusneulan ja kuljetti hänet omaan huoneeseensa nukkumaan. Sairastuvan mieliosastolla oli jokaiselle potilaalle oma makuusali, jossa he nukkuivat yön hyvin, yön yli. Akane Nats nukkui häkissään mukavassa asennossa lääketokkurassa. Akane Nats makasi tiputuksessa kokonaisia vuorokausia. Hoitajat joutuivat kuljettamaan hänet häkissä muun muassa ruokasaliin, kun oli ruoka-aika. Akane Nats jouduttiin laittamaan tiputukseen siksi, että hänet saataisiin väkisin pumpattua rauhoittavaa lääkettä. Tiputusneula tuntui kipeältä Akane Natsin oikeassa kädessä. Mutta Akane Nats kuljetettiin panssaroidulla poliisiautolla sairastuvalle. Hänen kätensä sidottiin hamppuköydellä niin, ettei hän pystynyt liikuttamaan käsiään. Seuraavana päivänä Hylppuri istui erään puiston penkillä tikari kädessään. Tämän puiston nimi on Garge. Gargen puistossa paistoi aurinko tuona päivänä. Kesä oli lämmin ja tuon lämpimänä kesäpäivänä Hylppäri viihtyi Gargen puistossa. Hylppäri viilteli itseään tikarilla. Muut näkivät arvet hänet ranteissaan ja nämä samat ihmiset näkivät myös hänen kasvoistaan, että hän oli suullinen. Yhtäkkiä Hylppäri puuskahti itkuun. Hän huusi tuskassaan niin kovaa, että muut puistossa olevat ihmiset säikähtivät. Mutta Hylppäri keskittyi tikarinsa, eikä huomannut ihmisten sääliviä katseita. Hylppäri ei välittänyt siitä, että ihmiset tuijottivat häntä, koska hän oli ihan omissa maailmoissaan, sen pahan olonsa kanssa. Ihmiset kyllä näkivät, että Hylppärillä on paha olla. Lopulta ihmiset kaikkoisivat Hylppärin lähettyviltä. Hetken kuluttua Bang Wei saapui Gargen puistoon hiukan ihmeissään kuulemastaan. Eräs nainen, joka oli nähnyt Hylppärin istumassa puiston penkillä tikari kädessään, oli mennyt Bang Wein puheelle. Bang Wei kysyi Hylppäriltä. No mutta Hylppäri, miksi näytät noin surulliselta? Mitä vittua? Hylppäriltä pääsi kirosana huuliltaan. Kuka sinä luulet olevasi, että sinä tulet häiritsemään minua näin kesäisenä ja ihanana päivänä häivytältä? Hei, kuules nyt, Bang Wei sanoi rauhallisesti. Nyt sinä lähdet minun mukaani. Bang Wei tarttui Hylppäriä molemmista käsistä ja sitoi hänen kätensä vääntäen ne ensin selän taakse, jotta hän voisi sitoa nippusitellä hänen kätensä, joten tikari putosi Hylppärin kädestä nurmikolle. Hylppäri yritti kyllä rimpulla itsensä vapaaksi Bang Wein sitoessa hänen kätensä jalkansa ja raahatessaan hänet panssariautoon. Hylppäri ehti nähdä vilahdusta Bang Wein virkapuvun, kun tämä pysäköi autonsa Gargen puistoon. Minne te aiotte vietä minut? Ei minua tarvitse teititellä, vastasi Bang Wei. Voit sanoa minua Bang Weiksi, mutta sinun kielenkäyttösi minä en hyväksy. Sinä vaikutit aika aggressiiviselta, kun tulin hakemaan sinua puistosta.
joten voisin lähteä viemään sinua erääseen paikkaan, jossa saat apua. Minne sinä sitten aiot vietää minut? Kysyi hylppäri. Hermopalantolaan tietysti. Se, että sinä viiltelet itseäsi, kertoo siitä, ettei sinulla ole kaikki hyvin. Hylppäri vastasi. Ei minun mielenterveydessäni ole mitään vikaa. Olen vain niin surullinen, kun minä ja Akenina serottiin. Voit kertoa tarinasi sairastuvan omalle psykiatrille, mutta nyt mennään sinne sairastuvalle. Sitten he lähtivät ajelemaan kohti sairastupaa. Alamme olla perillä, sanoi Bankvei. Sitten he astuivat ulos autosta. Bankvei talutti hylppärin ovesta sisään ja ylläkin olikin jo heitä vastassa. Terve, Bankvei. Sinä siis toit tänne uuden psykiatriseen potilaan vai? Kyllä. Katsokaa nyt, kuinka alakulainen hylppäri on. Ja hän on kaiken lisäksi vielä viilellyt itseään. Sepä ikävää, sanoi ylilääkäri. Ja neuvoi heitä tapaamaan sairastuvan omaa psykiatria. Hylppäri kirjautui sisään sairastuvan mieliosastolle ja psykiatri otti hänet vastaan. Hylppäri ei ollut kovin ilahtunut siitä, että hänet kuskattiin sairastuvalle. Niinpä hän sanoi poliisipäällikkö Bankveille. Haluan pois täältä, jotta vain rauhassa surra Akenatsiin. Tipaniassa on melko tavallista, että itsensä viiltelyä pidetään eräänlaisena suremismuotona. Siksi hylppäri halusi pois hermoparantolasta. Anna, kun selitän sinulle, mitkä oikeudet kuuluvat sinulle. Voit kertoa sairastuvan henkilökunnalle, että suret Akenatsia niin kovasti. Helppohan sinun on puhua. Sinä, jonka tehtävänä on valvoa, että lakia noudatetaan täällä Tipaniassa. Olethan sinä sentään poliisi. Tämän sanottuaan hylppäri puuskahti taas itkuun, mutta Bankvei suostutteli häntä jäämään sairastuvalle. Bankvein lähdettyä hylppäri jäi kahden kesken juttelemaan psykiatrin kanssa. Psykiatri katsoi säälien hylppäriä ja sanoi hänelle, sinulla on täytynyt olla tosi paha olo, kun sinä viiltelit itseäsi. Niin oli, mutta minusta alkaa tuntua, että haluaisin päästä tästä viiltelystä eroon. Hylppäri oli vakavissaan siinä, mitä hän sanoi. Mutta sitä vartenhan sinä olet täällä hoidossa. Lääkäri oli hylppäriä kohtaan ystävällinen ammattiensakin puolesta. Noihin aikoihin itsensä vietyä pidettiin Tipaniassa erittäin häpeällisenä suremismuotona. Mutta hylppäri ei olisi millään halunnut jäädä sairastuvalle, vaikka Bankvei koetti suositella häntä jäämään hermoparantolaan. Ja sinähän et minua määräile. Minun on päästävä täältä äkkiä pois, sanoi hylppäri. Ja kävi psykiatriin kiinni. Psykiatri tarttui hylppäriä ranteesta. Erittäin napakasti. Ja laittoi hänet lepositeisiin. Sitten hän antoi hylppärille rauhoittava ruiskeen. Ja nyt hylppäri rauhoitu, sanoi lääkäri. Sinun pitää rauhoittua. Sitten hylppäri rauhoittui taas. Hylppäri vietiin omaan makusaliinsa vähäksi aikaa rauhoittumaan. Sitten psykiatri ja muu henkilökunta keskustelivat keskenään hylppärin mielentilasta. Psykiatri ei osannut lainkaan varautua siihen, että hylppäristä tulee aggressiivinen, kun häntä yritetään pauttaa. Ja itsensä viiltelyä hän on tunnetusti eräänlainen avunhuunto.
Hylppäri viiltäli itseään juuri Akanenatsin takia. Se oli Hylppärille tosi kova paikka, kun Akanenats jätti hänet. Kolmas luku. Hylppäri juttelee taas psykiatrin kanssa. Tuona samana iltana, jona tuo välikohtaus Hylppärin ja psykiatrin välillä sattui, psykiatri meni Hylppärin makuusaliin ja sanoi hänelle. Kuulehan, Hylppäri. Mietin vähän, miten käyttäydyt täällä sairastuvalla. Me vain yritetään auttaa sinua, ja tässäkö on kiitos siitä, että ajelemme sinun että ajattelemme sinun parastasi. Jos vielä alat käyttää väkivaltaa, minä joudun pyytämään virka-apua poliisilta. Sinut pitää taltuttaa rauhoittavalla ruiskella ja lepositeellä, jotta pysyisit taas ruodussa. Ja nyt sinä lopetat tuon kiukuttelun. Anteeksi, sanoi Hylppäri. Te kyllä tarkoititte pelkkää hyvää, mutta en yhtään tykkää olla täällä. Enkö voisi päästä pois täältä? Et, sanoi psykiatri. Ja tiedät kyllä miksi. Sinä et nimittäin edelleenkään ole rauhallinen. Siihen Hylppärin oli pakko tyytyä. Halusi hän sitä sitten tai ei. Mutta olenhan minä rauhallinen. Päästäkää minut jo pois täältä. Usko jo, että sinä olet vaarallinen itsellesi ja muille. Eikö ole parasta, että tyydyt kohtaloosi ja hyväksyt sen, että sinä joudut olemaan täällä toistaiseksi? Sitten Hylppäri rauhoittui. Hylppärin oltua pari päivää sairastuvalla, Akanenats ja hänen miehensä keskustelivat keskenään. Luku 4. Akanenats ja hänen vankitoverinsa. Miten on mahdollista, että jouduimme vankilaan, kun meidän pitäisi olla tekemässä omia juttujamme, jotka meiltä jäivät kesken? Sanos muuta. Me olemme pinteessä, mutta kuulehan Akanenats. Älä suotta ole huolissi. Kyllä me vielä täältä pääsemme, sanoi eräs toinen Akanenatsin miehistä, nimeltään Daugen. Mutta emme pitkiin aikoihin. Pitäisiköhän meidän yrittää karata täältä? Se ei taida onnistua. Luulenpa, että hoitsut valovat meitä niin tiiviisti, että emme voi karata täältä. Dugway, joka ehdotti karkaamista, oli miettinyt karkumatkaa jo pitkään. Karkaaminen sairastuvan mielisairausosastolta voisi olla riskaabelia. Akanenats, siinä Dugwayn pako huomattaisiin, ja psykiatri varsinkin voisi pitää vangille puhuttelun. Bangway ei ole kuitenkaan voinut saada ihan kaikkia roistoja kiinni. Mutta Akanenats ja Bangway olivat ensimmäisinä pahanteossa ennen kiinni jäämistään. Osa tipanialaisista tai terroristeista oli vielä vapaalla jalalla. Hei, kuulkaahan nyt, sanoi psykiatri tuottunen äänellä. Psykiatrin nimi on Down. Down on kookas mies, joka työskentelee tällä hetkellä myös vanginvartijana. Miten te muka kuvittelette voimme karata täältä? Minähän olen täällä vanginvartijana ja psykiatrina. Samanaikaisesti. Ja te vielä kehuskelette sellaisella asialla, että voisitte muka karata täältä. Teillä on sitä paitsi psykoosi. Siksi teistä tuli rikollisia. Teitä uhkaa kuolemanrangaistus, jos vielä uskallat tappaa jonkun viattoman ihmisen. Älkää siis tehkö enää yhtään virheliikettä, onko selvä? Siihen Akanenats ja Dugway eivät osanneet sanoa mitään. Mutta Deuman jatkoi puhettaan ja sanoi. Teidän olisi syytä pysyä kaidalla tiellä. Ja sinäkin siinä. Nyt Dugway puhutteli Akanenatsia. Olet kuin mikäkin diktaattori, joka kuvittelee aina voimansa määrällä muita. Nyt sinun presidentin virkasi hoitaa joku viran sijainen niin kauan, kuin olet täällä hoidossa. Varokki elään tekemästä pahaa.
Papereista ilmenee, että yritätte pakottaa naisia seksiorjiksi, ja se nimenomaan on rikos täällä Tipaliassa. Mitä sinun päässä oikein liikkuu? Etkö lainkaan välitä siitä, että ihmiset kärsivät sinun ja pahojen tekojesi tähden? Siihen Akanenat vastasi. En oikein tiedä, mistä puhut. En ole tappanut ketään. Enkä ole tehnyt nyt mitään niistä. Miksi minua syytetään? Mistä minua syytetään? Sinä valehtelet, sanoi Dan vihaisesti. Enkä valehtele. Kyllä valehtelet. Olet tiputuksessa ja meidän tehtävämme on tänä iltana vaihtaa uusi tiputusneula ja lisätä lääkeannoksi totuusseekumi. Ja silloin sinä puhut totta. Tiputusneula vaihdettiin tuona samaisena iltana uuteen ja lääkeannokseen lisättiin totuusseekumia. Sitten Akanenat sai myös nukahtamislääkettä. Akanenat ja hänen unensa. Seuraavana aamuna Akanenat ei millään jaksanut herätä. Akanenat heräsi 3 aikaan yöllä. Akanenat näki edellisenä yönä unen. Hän näki sellaisen unen, että hän meni uusiin naimisiin Hylppörin kanssa. Hylppöri sanoi Akanenatsille. Kuinka ihanaa onkaan olla taas yhdessä pitkään eron jälkeen? Akanenat vastasi ja sanoi hänelle. Niin on. Ja nyt olen oppinut olemaan hyvä aviomies. Siihen Hylppöri vastasi. Toivottavasti oletkin jo oppinut jotakin. Mutta kesken Hylppöri ja Akanenatsin välisen keskustelun Akanenats kuuli äänen taivaasta sanovan. Mutta te olette vastuussa toisistanne. Siihen uni loppui ja Akanenat heräsi siihen eikä saanut enää nukuttua. 4 yöllä Akanenats kuitenkin nukahti tuon lääkeannoksen ansiosta. Sitten ovi avautui ja Duaryen astui sisään ja toivotti Akanenatsille hyvää huomenta. Akanenat vastasi hyvän huomenen toivotuksen ja kertoi Davadeville heti unensa. Davey kommentoi Akanenatsin unesta. Kommentti Akanenatsin unesta oli, että Akanenatsin avioero oli hänelle niin raskas, että se alkaa jo tuntua unessakin. Sitten Akanenat vietiin aamiaspöytään. Luku 6. Akanenas Duadonin vastaanotolla. Aamiaisella tarjottiin paahtoleipää ja marmeladia. Eikä mitään muuta. Aamiaisen jälkeen Akanenat vietiin heti Duamin vastaanottohuoneeseen. Duamin kysyi Akanenatsilta. Mistä se oikeastaan johtuu, että sinusta tuli diktaattori? Et kai vaan ajatellut sillä tavalla saavasi tahtosi läpi. Kyllä, vastasi Akanenat. Duamin oli tällä kertaa erittäin suopi Akanenatsia kohtaan ja pyysi häntä kertomaan rehellisesti ihan kaiken. Kerron nyt ensinnäkin, miksi tapoit nuo 2 miestä? Pakkohan minun oli se, joka tapauksessa kertoo, vastasi Akanenats ja sanoi. Siksi, että halusin kostaa oman avioeroni. Mutta tiesitkö, että nuo 2 miestä ovat naimisissa? Tiesin. Miksi sitten tapoit heidät? Olitko heille kateellinen? Olin kyllä, ja olin jopa katkeka heitä kohtaan. Sitten Akanenats purskasti itkuun. Duandem syleili Akanenatsia ja yritti lohduttaa häntä sillä, että hän kyllä selviäisi pelkillä varoituksilla, mutta jos hän uusii rikoksensa, niin häntä uhkaa joko elinkautinen tai kuolemantuomio. Se lohdutti Akanenatsia ainakin vähäksi aikaa. Sitten Duamen sanoi taas Akanenatsille. Sinun täytyy Akanenats raukka muistaa, että et saa
toistella omia virheitäsi enää ikinä. Olen todella pahoillani, sanoi Akanenas. Mutta en kyllä kadu, että tapoin nuo kaksi miestä. Miksi et? Siksi, että sellaiset ihmiset, jotka ovat onnellisesti naimisissa, ovat pahoja ja ilkeitä ihmisiä. Teloittakaa minut, jos voitte, mutta en aio jättää yhtään onnellista vaikuttavaa ihmistä henkiin. Kyllä sinun olisi syytä katua ja luopua pahoista teoistasi. Nyt Duomen ääni ei ollut lainkaan ystävällinen. Vaikka Duomen yritti saada ankaran äänensävynsä mahdollisimman ystävälliseksi. Duomen sanoi nyt Akanenatsille. Jos et kerran kadu pahoja tekoasi, ei tästä meidän terapeutisoinnistamme ole mitään hyötyä. Mutta kun minulla ei ole aikomustakaan lopettaa toisten ihmisten tappamista, sanoi Akanenats. Kyllä sinun on pakko. Mieti asiaa vielä ihan kaikessa rauhassa, mutta jos kovetat itsesi, sinua rangaistaan kuolemalla. On kulunut vuosi siitä, kun Akanenats viivui sairastuvan mielenosastolla. Akanenats alkoi käydä yhä kärsimättömämmäksi. Sitten Duomen eräänä aamuna tuli Akanenatsin makuusali ja sanoi hänelle, minulla on kuule Akanenat sinulle hyviä uutisia. Pääset hoitolomalle, mutta et ole silti vielä täysin vapaa. Saat ehdollisen vankeusrangaistuksen, mutta jos sinä teet tämän hoitoloman aikana jonkun rikoksen, niin otamme sinut mielellämme sairastuvan mielenosastolle, vaikka tappaisitkin jonkun. Oikeastaan sinua odottaa jo nyt elinkautinen. Olet nimittäin ollut jo nyt vuoden täällä hoidossa, ja tuomari on ollut meihin päin yhteydessä ja kertonut minulle, mikä tuomio sinua odottaa. Sitten ovi avattiin ja tiputusneula otettiin pois Akanenatsin oikeasta kanteesta. Hylppöri sitä vastoin ihmetteli sitä, että Akanenats ruokaili sairastuvan ruokaisessa samassa pöydässä hänen kanssaan. 7. luku. Hylppörin hoitojakso hermoparantolassa. Hylppäri jäi vielä joksikin aikaa hermoparantolaan. Hylppäri ei vielä sentään päästetty hoitolomalle, mutta tuo sairastupa muistuttaa paljolti kuninkaan linnaa, jossa jokaisella potilaalla on ihan ikioma makuusali, jossa he nukkuvat öisin. Hylppäri oli itkenyt koko päivän, siksi häntä ei päästetty hoitolomalle. Hylppärille juotettiin aina pikakillinen ruokailun yhteydessä. Jokaisen lääkeannoksen jälkeen hylppärille tuli parempi olo, mutta hylppäri on ollut kuin perseeseen ammuttu karhu siitä lähtien, kun hänet tuotiin väkipakolla sairastuvalle. 8. luku. Hylppäri psykiatrin vastaanotolla. Akanenats lähti nyt pois sairastuvalta, hyvillä mielin, mutta sitä ankeampi olo hänellä oli ilman hylppäriä. Akanenats katui, että oli ottanut eron hylppäristä. Lopulta hän muisti unensa, jonka hän näki sairastuvalla ollessaan. Akanenats alkoi askarruttamaan, mitä hänen unensa mahtoi tarkoittaa. Lopulta Akanenats alkoi miettiä, mitä hän tekisi. Sitten Akanenats meni kotiinsa ja alkoi laittaa itselleen ruokaa. Hän oli näet ehtinyt olla jo käydä kaupassa päästyään hermoparantolasta. Kun hän oli syönyt, hän päätti kirjoittaa hylppärille kirjeen, jossa pyyteli anteeksi käytöstään. Akanenats kirjoitti kirjeen laadittua kirjekuoren osoitteen nimen, joka oli Matruusin katu 3, ja myös postinumeron, ja lähti viemään kirjettä postiin. Nyt jätetään Akanenat vähäksi aikaa omin oloihinsa ja mennään tapaamaan hylppäriä sairastuvalle. Hylppäri istuu nyt oman makuusalinsa vuoteella omissa ajatuksissaan ja miettii Akanenatsia. Hän oli näet koko ajan surkut Akanenatsia. Hylppärin vastuuhoitajakin ihmetteli, miksi hylppäri oli niin alakulainen. Sitä ihmettelivät potilaatkin. Darkway ja eräs toinen vanki, jonka nimi oli Jotka, juttelivat keskenään hylppäristä. Dankway ja Akanenatsia uhkaa
Wangwei asui yhden hengen huoneessa sairastuvalla, mutta Akainatsi ja Dewey olivat huonetovereita. Wangwei ja Akainatsia uhkaa joko elinkautinen tai kuolemanrangaistus, jos he uusivat rikoksensa. Hilperillä oli välimatkaa selliosastolle, jolla Akainatsi ja Dewey asuivat, koska sairastuvan mieliosaston selliosasto sijaitsee kellarikerroksessa. Vankien välinen keskustelu ei kanna kovin helpolla Hylppurin makuusaliin. Se osasto, jossa Hylppuri asuu, sijaitsee näet yläkerrassa, mutta selliosasto sijaitsee alakerrassa. Hylppuri meni koputtavaan erään toimistohuoneen ovea. Hän näet halusi keskustella oman hoitajansa kanssa. Häntä hoitava lääkäri sattui sillä hetkellä olemaan ruokatunnilla. Hylppuri etsi tilaisuutta jutella psykiatrin kanssa. Hän kuleskeli pitkin käytävää ja kyseli psykiatria. Sitten Hylppuri törmäsi sattumalta erääseen naislääkäriin, jonka nimi oli Aedimydim. Aedim oli näet Hylppurin oma hoitaja. Mitä asiaa sinulla minulle on? Halusin vain jutella kanssasi, kun minua ahdistaa vieläkin. Se Agnenen Atsi, kun sinua vaivaa. Älä enää haikaile Agnenen Atsin perään. En suosittele, että tuhlaat aikaasi siihen psykopaattiin. Teitän avioliittonne ei sitä paitsi ollut kovin onnellinen. Mitäs jos tulisit nyt minun toimistooni, niin juteltaisiin vähäsen. Hylppäri seurasi Aedemia hänen toimistoonsa ja istahdettua nojatuoliin Hylppäri puuskat taas itkuun. Mikä sinun on? Aedim kysyi. Olen vain niin surullinen, kun Agnenen Atsi antoi minulle vakit. Ymmärrän kyllä, että olet surullinen. Itke vaan, se helpottaa, että itket. Minä ymmärrän sinua oikein hyvin. Ei sinun tarvitse yksin kantaa tuollaista taakkaa silmässäsi, mutta lupaatko minulle yhden asian? Minkä? Että et enää viiltele itsesi. Lupaan. No sittenhän kaikki on ihan hyvin, kunhan vaan et rikko lupaustasi. En tietenkään riko, sanoi Hylppäri. Aedim sanoi vielä. Tässä on vain yksi pikku ongelma. Nimittäin se, että sinä ja Agnenats taisitte suuttua toisillenne oikein toteen toolla. Luuletko Hylppäri raukkaa pääseväsi sen asian yli? Miksi en pääsisi, vastasi Hylppäri. Vastasi Hylppäri. Sinustahan on ollut tosi paljon apua. Kiva kuulla, sanoi Aedim. Hylppäri meni takaisin omaan makuusalinsa. Mutta Dagway ja Bjotka istuivat sillä välin sairastuvan selliosaston oleskelutilassa juttelemassa keskenään.